Aamuvalkeni osastolla huonosti nukutun yön jälkeen, tai siis mä nukuin huonosti, koska mä en saa nukuttua sairaaloissa, mutta ei siitä sen enempää. Kätilö tuli toteen meille about 9 aikaan, että mitään ei tapahtuu vielä hetkeä eikä tiedä koska tapahtuu, joten päätettiin siinä hetkessä sitten, että mies lähtee käymään välillä kotona kerta kun ei tiedä koska tapahtuu ja mitä tapahtuu. Lääkäri kävi just äsken tutkimassa tilanteen 3-4 senttiä auki. Ei laiteta uutta pallonkia, vaan seuraava steppi on, että mä pääsen synnärille. Mies oli tosiaan kotona. Mä sain tutun kätilön saattelemaan mut tonne synnärille ja me käytiin siinä aiemmat synnytykset läpi. Hän on ollut monessa mukana ja olisin toivonut nyt tähänkin synnytykseen, mutta hän oli eri vuorossa, niin ei valitettavasti päässyt. Kalvot puhkastu, antibioottia tiputettu. Mä odottelen sitä, että mä saan luvan nousta ylös tästä. Tosiaan tossa mulla tuli supistuksia jo sillä ihan kivasti, niiden kanssa vielä pärjäili, mutta silti halusin päästä mahdollisimman nopeasti ylös, koska sillä on paljon helpompi lievittää sitä kipua, kun pääsee liikkeelle. Ja toki odottelimme vähän sitä, että mies saapuu paikalle. Jos mä en väärin kuulu, niin sieltä mies on tulossa. Sieltä se saapuu. Ehti kuin ehtikin paikalle. Eihän tossa siis oikeasti mikään kiire ollut, että mulla supistuksia tuli ja mä pärjäilin niiden kanssa, mutta on se kiva saada se mies siihen paikalle ja se tuki ja turva. Noin tunnin sisään, kun mies saapui paikalle, niin tilanne alkoikin sitten menee kipeämmäksi. Tiesin, että nyt on se aika, kun epiduraali pitää laittaa ennen kuin se on niin sanotusti liian myöhäistä. Silloin, kun kovat kivut iskee mulle, niin keho reagoi sillä, että mä tärisen kuin haavanlehti ja mä en saa sitä tärinää katki. Tälleen kokemuksen syvälle rinta-äänellä mä pyydän sen epiduraalin pikkasen ennen, kun mä tiedän, että se hetki on tulossa, niin mä pystyn taas helpommin ottaa noita supistuksiakin vastaan. Epiduraalilaiton jälkeen mä rentouduin ja mä pystyin taas keskittymään muuhunkin kuin pelkästään kipuun. Ja heti kun mä sain luvan, mä yritin nousta myöskin ylös vähän jalotteleen, koska liike on lääke ja se auttaa myöskin hallitsemaan sitä kipua. Jostain syystä niin tässä synnytyksessä mun tepastelut jäi aika vähäiseksi, koska mun jalat ei siis yksinkertaisesti kantanut mihinkään. Et musta tuntui, että mä aina levähdän tuohon lattialle, kun mä yritin vähänkin nousta ylös. Synnytys eteni sillä, että välillä oli hyviä hetkiä, mutta enemmän oli niitä huonoja hetkiä. Tuntui, että mun pääkoppa ei pysy tässä kivussa mukana. Supistuksia jouduttiin myöskin vauhdittaa oksitosiinilla, mikä sitten tietty lisäsi sitä kipua. Epiduraalia lisättiin kaiken kaikkiaan 3 ja tuntui, että sekin auttoi kämaksen tunnin kerrallaan, kun oikeasti pystyi olemaan rentona. Et muuten se oli kyllä aika tuskainen työ. Mä muistan ajatellen vielä 6 aikaan, että ei tästä tule tänään valmista, mutta sitten yhtäkkiä rupeskin rytinalla taas tapahtuu. Ponnistamisen aikana kävi myös selväksi, että vauva on ihan superylhäällä. Ja siinä tuli sen verran kiire. Toinen kätilöistä niin rupesi funduspainonnalla painaa mun mahaa oikein kunnolla voimalla. Ja mä muistan siinä ajatellen, että multa loppuu kohta happi. Siinä kiireessä niin kaikki oli tehtävä, jotta me saadaan vauva turvallisesti ulos, koska sykkeet oli siinä kohtaa jo aika paljon laskeneet. 2 kätilön avustamana ja tietty vähän itsekin jotain siinä tein, niin saatiin sitten vauva onneksi turvallisesti ulos. Synnytyksen jälkeen oli pikku tapahtumaa, että tuli semmoista ylimääräistä verenvuotoa, melkein litrainen tuli jostain, en tiedä mistä. Osastolla sitten semmoinen 10 senttimetrin tukos tuli jalkaan ja siihen sitten aloitettiin hepariinihoito heti siellä osastolla. Mutta niin kuin sanoin, loppu hyvin, kaikki hyvin ja vaikka tämä 6. synnytys ei kokemuksena ollut mikään maailman paras ja oli vähän tapahtumaa ja kaikkea kiirekin tuli. Mulle ei jäänyt mitään traumoja, kaikki meni kuitenkin loppupeleissä hyvin ja jos vielä joskus niin hyvä tuuri kävisi, niin kyllä mä menisin ihan mielelläni uudelleen synnyttää.